vuodesta 1998. Luojan suuret aurat ympäröivät kivikuvit. Vai kilpaillaan paukkupyörin ratsun taivaan karkeloita. Voi turnajaisen taivaan kannen päällä uudis. Ja kansi rautainen, kun siellä olla pois. Iskee aurat salamoita taivaan peltoon kiviseen. Pimeydessä näemme valon syvän sinisen. Taipuu metsät syvään kunniaansa kuisten. Luojan kunniaksi niin kovin totisen. Vedelläkö voidat aurat muun? Nopeasti joutuu kyntöstu. Salamasi valon antaa typen sateen maahan kantaa. Kasvit kasvaa riemuiden. Maa on märkää litisen. Nyt hiljennymme kuulemaan. Kun taivaani se mellastaa.